No, eli perinteisesti kun hitsataan mikmakilla, niin me joudutaan puristamaan ja ranne on pahasti koukistunut ja samalla tämä hartialihas tai olkapään-lihas on jännittynyt. Tästä tulee hitsareiden ammattivaiva, eli jännetuppia ranteeseen, kyynärpäähän ja olkapäähän. Ja nyt kun mies alkaa kipeytymään, niin se on kipeä myös sitten kotona ja sairauslomat on kalliita, se on voin 600 € päivä. No, miten siihen vaikutetaan, niin päästään vaikuttamaan, niin on tämä Ergoiller hitsauskahva, missä on tämmöinen pistolimalli, kääntyvä kahvaosa. Ja nyt kun otetaan tämä hitsipilli käteen, niin meillä on käsi on rentona koko ajan, eikä purista ollenkaan. Ja nyt kun lähdetään vaikka tulppahitsasta tekemään tai akselinpäitä, niin mulla on edelleenkin käsi on rentona, kun se perinteikkäästi on näin. Tai lähdetään hitsaamaan alapienna, ei tarvitse puristaa ollenkaan, käsi on rentona sivulla, hitsataan pystyyn, hitsataan vaakaan. Koko ajan käsi pysyy rentona täällä. Nyt kun tulee ahas paikka, niin puristetaan nämä napitkin pohjaan ja pannaan kahva kiinni. Niin nyt me päästään niihin ahtaisiin koloihin tekemään ne, mitä meidän tarvitsee tehdä. Ja sen jälkeen voidaan taas jatkaa pistolimallisella kahvalla.